Hienoa. Hienosti. Ne oli hyvin löydetty. Hyvin löysit vielä, vaikka lensikin. Hyvä Ruuti. Hyvä. Minä jo luulin, että se karkasi. Ei. Tipahti tänne reilu 100 metrin päin. Hyvä. Hienosti haukuttu. Hienosti haukuttu. Se lintu istuu. Eikä näe koiraakaan vielä, että mihin puhuu se merkko.
Tule tänne. Hyvä. Hyvä poika. Se oli hieno. Se oli hieno. Elä. Voi voi. Vanha lintu. Vanha lintu oli. Ois voinut jäädä ampumattakin. Ehkä me jätetään koppelut rauhaan tälle syksyyn tämän jälkeen. Älä. Älä. Semmonen lintu se oli. Niin, elärivi. Ei. Hyviä haukkuit. Hyviä haukkuit kyllä. Ajattelin, että olisi ollut nuori lintu. Haukulle hiippissä lähti tuolta sivulta toinen. Saattaa olla semmonen paikka, että tähän kerääntyy illalla niitä vanhoja laululintuja. Se oli semmonen. Siellähän se istuu. Kurre. Kurt Lindström. No niin. Anna olla. Anna olla orava. Ihan yhtäkkiä alkoi haukku tuossa etumaastossa. Alle 100 metriä matka. Jos on lintu, niin täytyy olla puusta löytö kyllä. Tää antaa vähän aikaa rauhoittua, niin kun lähtee menemään, kun on niin lähellä.
Teerihän siitä lähti, perhana viekki. Teeri lähti, en ole ihan varma, että mistä kahasta. Että oliko se vähän väärin merkattu. Että jos oli, niin silleen ei haittaa. Minä luulin, että tyhjä haukku, kun ei mitään tuo. Ei löydy lintua, kun rupesin kiertämään. Sillä tuli vähän turhan lähelle mennyt ja ihan pystyssä. Musta teeri. No, se oli se, ei maha mitään. Kyllä se ihan oikein merkattu haukku oli, kun videolta kahtaan tästä kameran näytöltä, että mistä se lintu lopulta hyppäsi. Vaan se kun musta lintu kuusessa on, niin se tahtoo jäädä löytämättä helposti. Eikä kärsi noin pystyssä lähteä. Ihan selkä suorana kävelin tuon kelon juurelle ja siitä rupesin kiikaroimaan, kun ei tarttu silmään. Niin näyttää se koira on ruvennut jo houraamaan. Tyhjää haukkua. Ei ole se pitänyt uskoa heti alusta asti. Se oli lintuhaukun kuulonen kyllä. Ei ollut alusta alkaa epäselvä. Tuolla lopussa rupesin sitten epäilemään jo koiraakin. Näkyy olevan, että ei pitäisi koiraa epäillä. Mieluummin itseäsi. Eikä ei enää uudelleen löytynyt haukku, mene asti lentänyt. Voi voi. Päivän ainut lintuhavainto. Nyt alkaa hyvin haukku kyllä. ...370 metriä matkaa, eli ihan sopiva. Jos on havulintu, niin uskon kyllä, että kestää. Voipi lähteä hissuksessa hivuttautumaan haukkua kohti. Viimeinen metästyspäivä ainakin omalta osalta. Näissä kotimaisemissa. 9.10. on nyt päivä. Huomenna on 10.10. ja metästys loppuu. Tämä olisikin mahtava päätös kyllä linnustuskaudelle täällä, jos tästä vielä puotuksen saapi. Haukku on kyllä hyvän kuulonen, että loppu mahtaa olla isännästä kiinni, jos ei koirakkaa kesken haukun tuli. Pitääpä kokeilla. On kyllä todella hyvän kuulonen haukku nyt. Rupesi ihan jännittämään moneen viikkoon ja kunnon tilanteita ollut, kun linnut ollut niin vähissä. Nyt tultiin kokonaan uuteen maasta, en ole ikinä käynyt aikaisemmin. Ei tarvinnut kuin 10 minuuttia käydä, kun alkaa haukkua. Sekä ei, että joko loppuu vai ei, kyllä se jatkuu. Varmaan 5 minuuttia on jo kestänyt. Kyllä minä uskon, että se nyt kestää, jos minä itse karkotan tuota. Todennäköisesti meito tai koppelo. Oli kumpi tahansa. Niin viimeisen päivän kunniaksi yritän kyllä puolusta, jos tilanteeseen pääsen. Viimeinen haukulle meno tälle syksyyn. Näissä kotimaisemissa ainakin. Ei passaa itellä munata tätä, jos siellä lintu istuu. Ja 99,9% varmaan on kyllä, että siellä lintu istuu. Ihan näköhaukulta kuulostaa. Kyllä takkoo siihen malliin menee. Ei oo epäilystä kyllä.
Sinne lähti. Voi. Tuskin minua säikäti. Rupesin kameralla ehtimään tuota puusta, että jos näkyisi. Ei voi mitään, se oli semmonen. Koira palasi vielä haukkumaan tätä lähtöpuuta, vai pitää vielä varmistaa, että eihän siihen jäänyt joku toinen lintu sitten. Voi että. Mehto lähti vielä siitä. Ui. Varovasti rupesin sivulle siirtymään. Minä, että onko siinä niin voimakkaa tajua. Siinä se vielä oli mehto. Minua se kaikkosi kyllä nyt. Ei voi kyllä muuta sanoa. Itellä tuli tupeksi tämäkin tila. Todennäköisesti vierestä puusta lähti ensin se lintu. Koira kävi seuraamassa vähän matkaa. Palasi vielä haukkuun. Nyt taas palasi enää kolmatta auki. Kylläpä se oli taas melkoista tunarointia. Meikäläisen osalta tuo tilanne. Koira tosiaan otti haukun vaijasta 400 metristä. Joo. Taas ajain jonkun linnun lentoon, kun vingahtelin tuolla. Haukkuhan sillä alkaa. Liekö sama lintu mikä äsken? Ei tainnut kestää. Niin ensimmäinen tilanne äsken oli semmoinen, että koira otti haukun vaijasta 400. Heti alusta asti oli kyllä sen kuuluinen haukku, että
näkölinnulle haukkua. Varmaan päälle otin ja kiersin vielä tommosen pikkusuualueen, ettei tarvi aukkelta lähestyä. Pääsinkin vajaassa 40 reilusti. 3:40 väliin oli enää matkaa ja koiran näin. Lähti lintu. Koira lähti perään, että no se oli tilanne siinä. Ei käynyt seuraamassa kuin ehkä semmonen 80 metriä. Olisi pitänyt siinä vaiheessa tajuta, että yleensä vähän pitemmän seuraamisen käypin. Palasi vielä haukkupuulle ja rupesi haukkumaan. Ihan antoi samalla tavalla kyllä ääntä minun mielestä kuin aikaisemminkin. Pikkusen turhan varomattomasti varmaan rupesin siirtymään sivulle, että on sen puun näkyviin. Vieläkö siinä on jotain vai? Onko se niin voimakas se haju, että koira halusi tulla haukkumaan sitä? Sitten potkasi mehtolentoon. Ei mene niinku Strömsössä ja viimeinen reissu on varmasti nyt. Kyllä kun huomenna loppuu metästys ja on maanantai-päivä. Olisi ollut mukava saada vielä mehtokellistettyä tälle syksyyn. Kyllä kun tässä vielä harmittelee tuota äskeistä mehtotilannetta, niin toisaalta palaa mieleen, että miksi tämä on niin mielenkiintoista hommaa, tämä pystykorvalla pyytäminen. Ei ainakaan liian helppoa. Välittömästi jos itse vähänkin sössit, niin lopputulos kyllä näkyy sitten siinä, että ei ole mitään laittaa reppuun. Pitäisi ottaa aina niin viimeisen päälle tarkasti nuo tilanteet loppuun asti, eikä ruveta yhtään höntyilemään. En minä nyt kyllä kovin isoa liikettä tehnyt, vaan puolittain pystyssä oli ja rupesin sivulle siirtymään. Eipä se riittää, kun mehto näkee silmäkulmasta, että nyt tuolla joku liikahti 30 metrin päässä. Niin ei se jää sitä kahtelemaan, että mikä sieltä tuli. Varmaan kuuli jo vähän minun puhetta aikaisemmin siinä, kun lähti se ensimmäinen lintu. Ei siinä vaiheessa tullut mieleen, että siihen olisi vielä toinen lintu jäänyt. No, tämä on tämmöistä välillä. Aika useinkin. Koetahan vielä ehtiä. Eti. Ei ole pitkä matka autolle enää. Jospa täältä joku lintu